Ihmismieltä on aina kiehtonut villi erämaa. Sen järvet ja metsät ovat tarjonneet taitavalle pyytäjälle ravintoa niin kalojen kuin riistankin muodossa. Poroelinkeino hyödyntää tänäkin päivänä erämaa-alueita porojen laidunmaina. Kaldoaivin erämaa on Suomen laajin erämaa-alue, rajoittuen etelässä Näätämöjokeen ja pohjoisessa Tenojokeen. Tietön erämaa sijaitsee Utsjoen kunnan alueella, kattaen yli puolet kunnan pinta-alasta. Kaldoaivi on pääosin helppokulkuista tunturikoivua kasvavaa ylänköä, jota lukuisat järvet ja lammet elävöittävät. Silmiinpistävä piirre on tunturimittarin toukan aiheuttamat laajat tuhoalueet. Arktinen herkkä luonto uusiutuu hitaasti. Kokeneelle retkeilijälle Kaldoaivi on oivallinen kohde. Maasto on pääosin helppokulkuista, vaikka alueella ei ole valmista retkeilyreitistöä. Varusteiden on silti oltava kunnossa, sillä Jäämeren läheisyys saattaa muuttaa säätilan nopeasti haastavaksi. Alueella sijaitsee joitakin turvekammeja, mutta niiden varaan majoittumista ei tule laskea. Kaldoaivin lukuisat järvet ja lammet voivat tarjota hienoja elämyksiä kalastavalle retkeilijälle. Tyypillistä alueen vesistölle ovat juuri järvet ja lammet, suurten virtavesien painottuessa alueen pohjois- ja etelälaidalle, Teno- ja Näätämöjoelle. Vedet ovat pääosin erittäin kirkkaita, ja näkyvyys vedessä voi olla useita metrejä. Alueen pohjoisosissa kalastajan tavoitteena on usein taimen, harjuksen yleistyessä alueen eteläpäässä. Rautua esiintyy tunturijärvissä ja lammissa läpi alueen. Hauki on yleinen kala kaikissa vesistöissä, ja eteläisen Kaldoaivin lammista nousee usein suuria ahvenia. Pienimuotoisen purokalastuksen harjoittamiseen Kaldoaivista löytyy lukuisia pieniä jokia ja puroja. Purojen rannalla on syytä liikkua varovasti ja hiljaa, jos mielii niistä kalan tavoittaa. Jos purossa riittää syvyyttä, kapeakin puro voi tarjota mieluisan yllätyksen kalastajalle.
Lintulajisto koostuu tyypillisistä pohjoisen linnuista. Kapustarinta saattelee piipityksellään kulkijaa pyrähdellen aina aika ajoin lentoon jatkaen piipitystään. Hyvinä sopulivuosina tunturikihu pesii Kaldvin paljakoilla ja näyttäytyy retkeilijälle tekemällä pesän lähistöllä näyttäviä syöksyjä. Lapintiira etsii saalista vesistöjen yläpuolella. Sen erottaminen eteläisestä serkustaan perustuu lähinnä havaintoympäristöön. Onnekas retkeilijä saattaa myös päästä näkemään maakotkan. Sopuleita näkee hyvinä sopulivuosina runsaasti, minkä jälkeen ne lähes häviävät näkyvistä tullen taas esille muutaman vuoden kuluttua. Kannan vaihtelu on voimakasta ja vaikuttaa muidenkin eläinlajien esiintymiseen. Isoista nisäkkäistä alueella liikkuu lähinnä hirviä ja poroja sekä niitä saalistavia petoeläimiä. Arktinen luonto on herkkää ja mahdolliset tuhot korjautuvat hitaasti. Toivottavasti Kaldvaivi säilyy myös tuleville sukupolville luoden heille samanlaisia elämyksiä kuin meille.